kilpailevista kokeista tulee ottamaan tämän vuoden tittelin haltuunsa ja heidän kanssaan kilpailee sitten ne tarjoilijat. Kyllä. Ja nyt mä sanon vielä nopeasti keittiötuomarit, eli sieltä löytyy ravintolakoulun verhosta Sampo Kantele. Hyvä Sampo. Sitten Mediltä on Silja Serenaalta tullut Heikki Härmää. Hyvä Heikki. Ja Stadin ammattiopistosta on Mikko Martikainen. Hänellä on näköjään oma faniklubi siellä, se on hyvä. Hei, tosi kiva olisi siinä vaiheessa, kun noita rossia alkaa nousemaan, niin vähän sitten aplodia sen takia, että täytyy saada hehkutusta, että se jaksaa kokata. Se on kuitenkin monen tunnin operaatio ja voi olla, että moni heistä on kokannut koko yön, koska jos eilen vasta sai tietää ne raaka-aineet, mistä tehdään, niin se on aikamoinen operaatio saada aikaiseksi tuo 3 ruokalajin menu. Mutta kuten sanottu, niin tässä on samalla meneillä hyvä vuoden tarjoilijakilpailu. Ja siellähän onkin, te löydätte ne tarjoilijat on mustissa asussa ja numeron selässä. Ja tarjoilukilpailussa tuomaroivat nämä ihmiset, jotka tässä lehtiöiden kanssa liikkuu, ja luettelen vielä nimetkin, ja jos on paikalla, niin